kun oli ruskea katto aikaisemmin, niin se vaihtui semmoiseksi vihertäväksi, tosi rumaksi. Täällä itse asiassa kävi tämmöisiä myyntimiehiä, monenlaisia tässä näin koko viime kesän ajankin. Ja sitten mä ajattelin, että no, mäpä kilpailutan tämän remontin. Ja sieltä sitten Joona Lindi Aallon maalareista otti yhteyttä ja antoi hyvän tarjouksen, ja josta ei voinut kieltäytyä sitten. Ja pojat teki hommansa kyllä ripeästi ja ammattitaidolla, voi sanoa näin. Siinä kun pestiin kattoa, niin mä katsoin, että autotalli on samassa kunnossa, että ehkä sillekin pitäisi jotain tehdä, ja pyysin tarjouksen siitä, ja sitten samalla hommaa eteni sitä myöten sitten. Että mä olin hyvin tyytyväinen sitten, ja ei mitään, oikeastaan ei yhtään mitään tullut semmoista, että se eteni aivan älyttömän nopeasti. Ja pesuhan kesti sillä lailla, että päivässä tehtiin tämä talo, varsinainen talo, ja sitten tuo autotalli oli sitten toinen päivä, ja pitkiä päiviä he teki kyllä, että oli tuossa kuitenkin sen verran pinta-alaa, että tarvitsi sitten. Heillä oli työjohto siinä, kävi katsomassa, ja tämä Joona Lind myös itse kävi sitten paikan päällä katsomassa, että hommat sujuu. Että. Ja mitä mä nyt on kuullut, niin vaikka 5 vuoden takuu on, niin kyllä se varmaan kestää sen 10 vuotta ainakin. Hienosti kyllä kaverit teki, ja se sanoisin myöskin sitä, että he oli niinku ammattitaitoisia tekijöitä ja lisäksi kohteliaita poikia kaikki. Et mä arvostan sitä, että on tämmöisiä nuoria reippaita tekijöitä sitten, että ne sitten homma hoituu silloin, kun sovitaan. Totta kai tää nostaa talon arvoa, tämmönen pinnoitus aina. Että se on ulkonäöllinen asia, mutta myöskin sen arvon nousu on siinä merkittävä. Kyllä. Et heidän kanssa oli helppo tehdä töitä. Ja mun mielestä se, että ei ollut mitään etukäteismaksuasioita ja muita. Sitten kun homma oli tehty, niin tuli lasku ja hoidettiin asiat. Joo, kyllä mä itse niin suosittelen, ja ehdottomasti niin kun lähdetään kattoremonttia tekemään, niin kannattaa kyllä aallonmaalareilta pyytää tarjous. Ja minä suosittelen sitä, että ei lähdetä siihen, että otetaan ensimmäinen vastaan tuleva, joka ovelta tulee kauppaamaan, vaan kannattaa ehdottomasti pyytää tarjous myöskin paikallisilta yrittäjiltä ja muilta, että ne on aina luotettavia sitten.